Aholan Timo, mutta vähän memaria viedään ja vähän vielä ylemmin hankkia, se oli jo hetken aikaa kakkosena. Keinänen tulee nelospaikalla, kolmas numerolla Heikkinä vitospaikalla. Katsotaan sieltä pohjan. Numerolla ollaan kärjessä. Ja siellä on Hanna Sieltäpohja, viisyttönen, maanrakennuskonen, suljettaja. Kaksuttonen ei edes lähtenyt. Ja Järvisen toivo nappaa kärkipaikan, ikävalko Niko siihen kakkoset, Valvaaran Oskarin. Vastaan Ahola, kumpi, joksin, kumpi, joksin, kumpi. Ahola, ja joka haastaa Pekkaa härnäämässä. Ja kyllähän se Ulmala siinä vaikeutuu. Thank you.
vaihteiden kanssa ongelmia. Nehän on mennyt särki ne autot. No mennään neljällä. Ei ne luoma. Korhon, Matilainen, Lönn. Ei ne luoma. Kärkeen, Korhonen, Lönn, Matilainen, Lönn. Siinä ne syyt varmaan on, mikä...
kalun narun pää. Ei kalu, vaan kalusto. Pööspeli. Me ajaa täydet kierrokset. Kaunista ne Teemu Kukkolainen, koska nuo on pitänyt matata spesio 24, Joni Ahola Heinola nuo on ilmoitettu spesio. Matilainen Heinola, Malehtinen kaudesta Mäkinen Lönn ja kuka sinne muuta kuin Ahola kärsi Heinola kakkosen. Yeah.
nopea ajo tässä lähdössä. Laitetaan uusi tuulilasi. Rautkoski, Paavilainen, Korhonen, Uumala nousi ennen Päkinen. Ja Uumala lähtee, Rautkoski lähtee, kaikki lähtee, mutta Uumala parhaa. Välistä vetää väheen, kyllä Ahola pystyy pitämään kärkipaikan. Yeah.
Merso ja Ahola kärkeä. Suni, Kyttyläinen, Mäkinen. Thank you.